ihmisiä hirveästi, koska se johtuu siitä, että se välillä aina kuulostaa niinku kornilta. Enkä tarkoita yhtyettä. Mutta tää kuitenkin tämä kappale, joka tässä nyt on vähän niinku työn alla, niin pakko sanoa, kun olin tällaisessa musiikkiohjelmassa tuossa alkukesästä, mikä tuli nyt äskettäin tuolla telkkarista, niin tämmönen räppipuolen kollega tämä Cheek päätti helvetin hyvän version tästä. Ja itse asiassa siellä oli tosi hyvät sanotukset. Ja minähän en ole millään lailla matalan egon ihminen, mutta täytyy sanoa, että nämä on varmaan paremmat kuin ne alkuperäiset. Tää on nyt vähän tämmöstä. Näin me kohtasin Heinolan valloittaja, viimein voittajansa.